Hän on hienot pari peliä nyt joukkueelta, vaan kaksi päästettyä maalia, tosi vähän päästettyä laukauksia myös omiin. Mistä kertoo, mitä tehdään hyvin? Puolustetaan hyvin, että nyt on sitä parannettu paljon, että mun mielestä se viisikko pysyy tiiviin ja pystytään pitämään vastustaja pois tekopaikat ja meidän täytyy jatkaa sitä vaan koko ajan ja parantaa entisestä. Lindy bara 12 räddningar igår. Var det den lättaste nollan du har hållit? Ja, men det är alltid lite svårt såna här matcher att hålla sig kvar och fokusera då. Det var väl en eller två riktigt farliga chanser tycker jag de hade också på en eller andra perioden än i sista med i powerplay så. Det gäller ju att göra de räddningarna också. De blir lika viktiga. Men det är ju framförallt ett kvitto på att vi spelar väldigt bra och tight och inte släpper till dem och täcker mycket skott och får dem att skjuta utanför. Så det är ett, som sagt ett väldigt bra kvitto från laget att vi spelar bra just nu. Mistä se yhtäkkiä tuli tavallaan se Kunlun peli, vielä viisi päästettyä maalia ja nyt on ihan niin kuin vesitiivistä? No totta kai me ollaan puhuttu paljon ja käyty asioita läpi koko tämä alkukausi ja pikkuhiljaa nyt alkaa toimia se, että ollaan samalla sivulla ja pystytään, niin kuin sanoin, niin pysyä tiiviinä ja puolustaa sekä suoria hyökkäyksiä että niin kuin myös puolustusalueet hyvin. Ja sitten myös se, että me pystytään puolustamaan nopeasti, että me päästään itse kiekolle ja pysyä sit itse siinä, että totta kai mitä enemmän sulla on kiekko, niin sitä se vähemmän täytyy puolustaa, että se on myös fakta. Men det är de här små grejerna. Vi ligger liksom rätt i gapet och vi liksom ger dem väldigt lite ytor att ta sig till farliga målchanser. Och vi släppte igår inte igenom dem genom spel i mitten. Och sen tycker jag också att vi kommer ur zon väldigt fort. Vi vänder spelet fort och vi blir inte fast liksom i att de får cykla, vilket gör att vi får anfalla mer med pucken. Och det är också så att man orkar mer och längre. Så. Det är över hela banan och jag tycker vi jobbar för varandra väldigt bra just nu. Så det är något att bygga vidare på. Pakko kysyä, aika lähellä on se eka KHL-maali ollut. Eilen oli loistava paikka tokaserässä ja vielä tyhjä maali kaveri sai just pelastettu. Alkaako olla kärsimättömyyttä vai vieläkö jaksat ottaa sitä eka maali? Totta kai siis yritetään joka kerta tehdä maali, mutta mä uskon siihen, että kun pelaa vahvasti ja pelaa sitä hyvää peliä, niin kyllä se sieltä tulee sitten. Luottaa vaan, että pyrkii pelaamaan mahdollisimman hyvin, niin myös sitä tehokkuutta ja tulosta alkaa tulemaan. Niistä aloituksista sun kanssa puhuttu myös aikaisemmin paljon. Eilen oli yli 70% ja muutenkin koko kauden ollut hyvää. Se on ihan samanlaista aloittaa täällä näin kuin missä tahansa muuallakin? Joo, kyllä se on ollut aika lailla samanlaiset. Tietysti vähän ehkä erilainen rytmi, että aina kun vaihtuu tuomarit tietyissä sarjoissa ja kansainvälisissä peleissä, niin ehkä vähän vaihtuu, mutta Sama tilanne se on kuitenkin ja ei se sille niin paljon ole kuitenkaan muuttunut. Imorgon möter vi Torpedo, ditt förra lag. Inget speciellt som måste märkas om dem? Nej, de är ju ett lag som kör bara. Man kan få lite vad som helst. De har väldigt mycket offensiva skickliga spelare och inte kanske så mycket struktur. Så det gäller för oss att ligga på rätt sida och vänta. Vi kommer få våra chanser så ska vi nog få en seger imorgon också. Ei me saada mitään ilmaiseksi täällä vanhoilla tekemisellä. Taas uusi lataus ja niin kuin sanoin, niin jatketaan siitä, mihin jäätiin. Et vahvaa puolustuspeliä ja hyökätään hyvin ja tehokkaasti, niin jatketaan samaa malli. Yes, kiitos. Kiitos paljon. Ja kiitos vielä, että tuli tiesiin. Mä oon muuten Pasi. Jos ei enää nähdä, niin tarjoan sulle pizzat. Kyllä mä nähdään. Arinaa.